Voima on kova. On silloin niin paljon voimaa. Otaa videolle. Joo, niin mä otankin tässä just. Sitä ei muka käsitä kuinka paljon sun on voimaa. On siellä kuule voimaa. Kohta se alkaa tylttyä. Jäät kulkee. Monen jyminä käypi. Joo. Joo, se lähti nyt Korpikosken kohdalta 11:30 liikkeelle. Kova on voima. Katsoppa kun mä ottaa vauhtia, että tuonne kun menis nyt katson tuonne, niin jos alkaa kuule tuossa... Joo, kato nyt jättää jo kuule tuolla. No se saa tuohon... Alkaa tässä kohta nousemaan vesi. Ja vauhtia on. Joo. Tämä on semmonen joka keväinen näytelmä. Joo, mutta Paon vielä tekee ennen kuin... Katsopa kun nousee tuolla aivan... Tuo Mämmilä, eikö tuo Turtolahan tuohon Paamojoen suuhun. Joo. Vauhti on kova. Tuolla se pitäis nyt käydä katsomassa, kato tuossa missä se alkaa, katoppa. Joo, mennään kohta katselemaan tonne alemmaksi. Kyllä muuten menee aika haipakkaan. Tämmöstä haipakkaa se lauttakin menee kuule tulvassa. Joo. Kyllä se alkoi tylttyä. Katoppa tuohon alle. Joo. Siellä sinun pitäisi olla nyt kuvaa. Joo, pitää lähteä katselemaan tonne alemmaksi. Aika ohuet on loppujen lopuksi nämä jäät. Onneksi, etteivät aiheuta kenellekään mitään vahinkoa. 1994 vuonna hajotti monen omakotitalon ja paljon mökkejä lähti huilaamaan jokea alaspäin.